Jaa, 10 tyhjää kirjekuorta. Siellä on kotona varmaan tehty paljon veikkauksia. Kynät esiin, katsotaan kuinka monta saadaan oikein. Meilläkin on täällä veikkaukset Askonkaan. No niin, ensimmäinen finaaliin selviytynyt maa tästä kakkossemifinaalista on. Finalist number one is... Georgia. Georgia meni finaaliin Sofia Nisarachen kappaleella Shine. Onneksi olkoon ansaitusti. Kyllä, ehdottomasti. Taitoa löytyy tältä mimmiltä. Let's go for envelope number two. Kirjekuori kakkonen seuraavana vuorossa. Onneksi ei tänään nyt muuten jännitä yhtä paljon kuin tiistaina. Saadaan vähän rauhallisemmin mieli availla näitä kuoria. No, aika makeet pöksyt, Asko, sullekin tommoset pakko hankkii jostain. Jos noin menee lauantai-finaaliin, niin ostetaan sulle koppia tommoset. Malta tuskin odottaa. Ja mikä sieltä kirjekuoresta tulee? Ukraina! Ukrainan Alosha ja kappale Sweet People. Tämä oli hienoa, että Ukraina pääsi jatkoon. Todellakin. Tää jos mikä biisi saa karvat pystyyn ja seisauttaa veret. And now, let's open envelope number three. Finalist number three is... Vielä on paljon tyhjiä kirjekuoria. Kolmas kirjekuori sisältää maan, joka on... Turkki! Odotetusti. Manga yhtye kappaleella We Could Be The Same. Olisiko sellaista vaihtoehtoa, Asko, että Turkki ei menisi jatkoon? Musta tuntuu, että vaikka Turkki esittäisi mitä. Mä tykkäsin tästä, mutta niinku Turkilla... Todennäköisesti ei ole semmoista vaihtoehtoa. Aivan. Eli Turkki on aina finaalissa. Finalist number four is... Ja neljäs finaalin menijä tästä kakkossemifinaalista on... Kuukausia ja viikkoja treenanneet kaikki nämä ihmiset ja nyt sitten nähdään, jatkuuko tämä tie vai päättyykö se tähän iltaan. Israel! Ja Asko hyppii selostuskopin pöydällä! Israelin edustaja on Harel Skaat ja kappale nimi on Milin. Tämä oli toivottu jatkoon pääsiä. Askel lähempänä sitä voittoa, Asko. And niinpä. Let's go for envelope number five. Finalist number five is... Kummasti täällä jännittää kyllä täällä kopissa silti, vaikkei edes Suomi on mukanakaan, mutta pitää jännittää. Aina pitää. Noniin, viides maa, joka menee jatkoon, on... Ne Eeva pysyt korsetissaan kohta enää. Irlanti! Irlanti meni jatkoon. Niamh Kavanagh kappaleella It's For You. Vuoden 1993 Euroviisu-voittaja pääsee tavoittelemaan voittoa myös lauantai. No ois se ollut kyllä aika ihme, jos ex-voittaja ei olisi finaaliin päässyt. Let's go for envelope number six. Finalist number six is... Mm-hmm.
Oho. Kypros. Asko sanoo oho. Se oli pienoinen yllätys. Pienoinen yllätys, mutta mun mielestä miellyttävä yllätys. John Liljegren ja The Islanders -yhtye Life Looks Better in Spring. Miellyttävä yllätys. Let's go for envelope number 7. Pääsee sen edellisestä semistä jatkoon pääsee Mian Mikey Tarin kanssa kilpailemaan. No niin. Ja seuraavaksi kirjekuoresta paljastuu mitä? Azerbaidžan. Azerbaidžan myöskin odotetusti. Safura ja kappale Trick Drop. Enää 3 kirjekuorta jäljellä. Now we have 7 finalists. Ja hiki virtaa täällä meidän kopissa. Eikä kumpikaan Pohjoismaa ole vielä saanut finaalipaikkaa. Aivan. Meillä on tää Tanskan upea biisi, mutta niin on myöskin Ruotsin lahjennakaan. Eikä Armenia ole vielä saanut jatkopaikkaa, eikä Liettua. Armenia, jota monet veikkaavat täällä myös Euroviisun voittajaksi. Mutta eka on selvitettävä tie finaaliin. Kirjekuori numero 8 sisältää maan. Ruotsissa jännitetään varmasti. Joka ikisessä pöydässä jännitetään, jonka nimi ei vielä ole mainittu. Voi vaan kuvitella se fiiliksen. Romania! Romania! No tämähän on yllätysten ilta. Tämä on todellakin yllätysten ilta. Paula Selin ja Ovi kappaleella Playing with Fire. Let's go for ai, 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 ai. Nyt on moni ennakkosuosikki vielä niin kuin mainitsematta. Luulisin, että se Armeniakin sieltä nyt pongahtaa esiin vielä. Ja Liettuan pojat. Tää Asko, sä toivot varmaan tätä, ettei Liettua mennisi. Me ei tarvitse laittaa nyt housun jalka. Ja mitä sieltä tulee? Näyttäkää. Armenia! No niin! Nyt palattiin vähän niinku päiväjärjestykseen. Eva Rivas ja kappale Apricot Stone. Mutta nyt on ainakin käymässä sillä tavalla, että jompikumpi Pohjoismaa tipahtaa jatkosta. Enää yksi kirjekuori jäljellä. Ja pääseekö kumpikaan? Sekin on mahdollista. Mutta meillä on tässä nyt niin kuin Pohjoismaita äänestämässä. Luulisi, että jompikumpi on saanut ääniä kuitenkin muilta Pohjoismailta. Tanska. Arvaa, mikä sieltä tulee. Mä heitin jo villi arvauksen, sun vuoro. En kyllä uskalla arvata yhtään. Minä täällä munaa itteni, mutta sehän ei ole mitään uutta. Tanska! Tanska vei viimeisen paikan. Shani ja Nevergreen kappaleella In a Moment Like This. Ja näin siinä kävi, että Ruotsi tipahti finaalista. Muun muassa Ruotsi. Ruotsi tipahti, mutta eipä sinne päässyt myöskään Kroatia ihana tytöt, eikä moni muukaan. Eikä Liettua, Inkulto, yhtye East European Funk. Mutta tämmöistä tämä on. Kova oli taso tänä iltana. Ja hieno oli finaali, semifinaali. Niin, sehän tiedettiin etukäteen, että hyvä. Hyviä tippuu joka tapauksessa, ja tässä kuullaan vielä lyhyet näytteet jatkoonpäisistä 10 kappaleista. Tell me about you.
don't.